Siellä oli kyllä joo. Se oli kyllä ihan hieno muuten se Tampereen halli. Näytti jo just hyvistä. Siellä on se semmonen kattoreitti ihan liivissä. Aika komeen näköinen. Joku veti jotain kräkkiä siellä ja huusi ihan perkeleesti. Hyvä. Kama. Jes, nyt on koko. Joo. Nice. Hyvä. Jees. Ja pysy solidi. Just, nyt Nice. on hyvä. Joo. Nice, Joo, sosi, siinä. sosi. Kama. Neljä push. Kama! Hyvä. Let's go! Nice. Pääsee nimeämään reitteen hirveän määrä. Kyllä se varmaan pitää nimensä ja pysyy. Pysyä tarina. Mahtavaa.